Se on pingviini-idiootti, syö minua ulos talosta. Et kertonut heille, että tuot salaisen aseen. Se on kaverit. Pari vanhempina Risto-räppääjä. Hyvä on Karlo. Vapaan Maria Riita Huhtan tai Heimon täällä. Syön linnani palasiksi, kunnes löydämme hänet. Voin mennä Kaliforniaan, mutta et voi rakentaa toista Mariaa ilman tätä avainta. Et koskaan löydä häntä. Tulen takaisin, ja kun teen tämän, suuri huono hirviö on menossa kaatumisruokavalioon. Hei, hyvä työ Heimon, etkö niellä sitä avainta, teitkö sinä? Kyllä, oletteko kaikki hyvä? Ja niin löysimme itsemme takaisin luuhun, turvallinen ja terve, kiitos teille Heimon.